Nu știu să fernă, tiază. Margus! Râcăle! Mumbile mena, moica. Me pois. Montekene. Ela me Haloo, kuulet sä? Oota, mä laitan kaiuttimelle. Rauhoitu, me tullaan sisään.
Parempi, että sä meet. Ei mun sinne kuitenkaan kannata mennä. Kyllä sä sen tiedät. Missä äiti on? Eikö se pihalle? Mä ammuin kattoa. Siihen tuli tuommoinen kuoppa. Toppa. Panokset pois ja laita se oikein lukkoja. Kuulepa, laitapa joku oikein hyvä biisi. Washed up at